No niin, siellä tuli Junnulaan taimen. Nyt on taimenella kokua. Saatana viekö, niin aletaanpa ajele ja kattelemaan vähän se, että mitä sieltä tulee. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Tällekin aamu on monenlaista tapahtunut. Eli aamulla lähettiin, niin oli vene karannut rannasta. Ja kun ollaan saaressa, niin jokainen tietää ja ulkomailla vielä, minkälainen homma se on. Ei me käsitetä miten se oli. Naru oli veesä ja siinä oli semmonen solomu ja se oli jotenkin, se oli semmoisen juurensa kiinni, että oliko se juuri katkenut vai mitä oli. No niin, se on niin, tämä voi vetouustelureissu Karatsijärvelle päästiin, saatiin vene tuosta just vettä ja lähdettiin tässä ja tosiaan ensimmäinen laskettiin uistimet, että vetää mökille asti, niin saatananmoinen perkeleen hauventuppi, niin tuli heti tuosta, kun kaveri laski vettä, vettä vaan pohjoisa saatana, niin vetotiura, niin on kattoo joku 5 kilon kala, 4 kilon kala. Ja haavit on tuolla ja tavaraa on aivan helvetisti täällä joka paikassa, niin eikä siinä, aletaan ensimmäinen väsytys. Homma tekee, otetaan tuo, kun saada pelastetaan tuo uisti ainakin. Että se on tämmöstä täällä Karatsijärvellä. Tosiaan pari vuotta sitten oltiin viimeksi. Nyt tultiin taas tänne ja taimen on kohdekala. No niin, siinä lähdettiin nyt illasta. Illasta lähdettiin vähän pyytämään ja pistettiin vähän sinistä perään, niin ihan sillä ensimmäinen pikku taime on näköjään meillä nyt kiinni siellä. Ja meillä on sillä takilla on pyynnissä 5 metrisen suurin piirtein ja siinä ja muutama vapaa on täällä pyynnissä, niin otetaan taimet pois sieltä ja päästetään vappaaksi, niin eihän siinä mitään. Semmonen, mutta peli on nyt auki, peli on auki. Kato, se on yleistäkin, sitten se pisti niin vastaan. Yleistä näköjään kiinni. Oli kaikkia värejä. No niin, täällä ollaan Junnun kanssa taimenen väsytyksessä, niin Junnu vahtoo uistimelta, tuossa on sinistä, niin siellä saatana polski. Lähtikö irti? Ei. Anna Junnu sitä efforttia sille taimeneille. Anna efforttia, onko se ensimmäinen mittataimen tälle reissua saatana? 2 tuntia ollaan uisti. Katsokaapa, siinä on oikeaoppisesti pissataan venneestä, niin äyskäri ja kontalla ikinä ei nosta seisomaan. No niin, siellähän on. Siellähän on niin, taimen on siellä kiinni ja mun pitää kuvata nyt ja mä en kerkeä ottaa tää haavihommista. Ei kato. Oho. Äkäinen Oho. Pikku taimen, niin polskiriperi, ei mä niin hirveän iso ollutkaan, mutta äkäinen on saanut. Oliko mitään kalaa saanut? Se on nippis sun nappis. Väsyy. No niin. Se on ihan hyvä. Katoppa, niin siellähän on. No niin, hyvän kokoinen ahve. Joo. Ja kultasen otti kiinni, niin tuommoinen appura. Tämä on peruskoko täällä. Jaha, siellä väsytyshommissa ollaan. Onko taime vai ahave? Meillä on joku ahavekin tullut tuossa välissä nyt. Ja ollaan tosiaan täällä. Justiin sanoin, että tuosta välistä kun mentiin viimeksi, niin saatiin ahaveta paljon. Tuolla on tosi hyvä tuommoinen laavu tehty tuonne. Sillä pystyy makkarat käydä paistelemaan.
kaikkia. Vettä on 23,5 metriä ja syvän reunaa ajellaan siitä. Jykä täällä pikkuhiljaa niin alkaa täällä voiko siellä olla ihan jopa taimen? Lähdetään siihen vehretään hyppästä. No meinasko jykää, että ei hirviä iso? Ei. Tuolla kujalla on se takilla, kun on 2 puolella. No niin, takilla vähän kuulla osuu vähän pohjaan tuossa. Vaikka ollaan syvällä, mutta kävi 8 metrissä, niin Junnu alkaa nyt uudella haavilla alkaa nyt siitä pikkuhiljaa. Oho. Sininen väri toimii Karatsilla näköjään tällainen niin kuin heinä. No niin, samanlainen kuin oli se äskenkin, että nippis nappis otti koko. Aletaanpa irrottella ja päästetään kalaa ui. Siellä jykällä on saatana, se pitää kohta laittaa tuohon situa kiinni ja vettä tuohon kellaan. Jos on tämmönen kahvimylly ostettu Intiasta, niin joku 8 tonni, 10 tonninen mikä tuo on aivan hirviä kahvimylly. Siellähän on joku kala kuule tuolla jykällä nyt, mutta olisiko hauki tai ahave sitten, että ei oikein niinku tuntuu jykä, että ei oikein niinku lähehti. Jaha. Taimenen. Pikku taimenen. Päästetäänpä taimen uimaan siitä, niin mutta kuitenkin, että se oli sitten 3. tämmönen, mikä tänään niin päästellään pois ja kato silmästä kiinni. No niin, eikä siinä, niin jatketaan uistelua. Tämä on viimeinen kierros tänään tosiaan. Kello alkaa olla nyt Ruotsin aikaa. Tai Suomen aikaa alkaa olla 12 illalla ja aamu 6 aikaa ollaan lähdetty Oulusta, niin alkaa päivällä olla mittaan, niin kylläpä tämä alkaa riittää, niin tästä veellään kuitenkin tuohon, meillä menee puoli tuntia vielä, niin veellään tuohon mökille ja tuossa on pari semmoista hyvää spottipaikkaa, mitä viime vuonna oli. Katsopa, jaa, siellä on taas kiinni. Minäpä alan tuossa pikkusen väsyttelee, niin katsotaanpa mikä siellä on sitten. Tuossa on. Tuossa vavaansa näköjään jotakin on siellä, niin lähdetäänpä kattoo mikä siellä on. Joo, huomenna homma jatkuu sitten. No niin, se on päivä numero 2, että saa käynnistellään vähän ja tänään on meinannut vähän tuulla, täällä on jonkunlaista aaltua, niin lähdetään kokeilemaan nyt tuosta, pitäisi päästä tommonen metrin vesi tuosta 2 saaren välistä, niin tuolla on semmonen monttu, missä on 20 metriä vettä, niin semmonen ei hirveän iso on se monttu, niin lähdetään sinne pyörimään, jos päästä vähän tuulelta suojaa ja sitten aina uusia paikkoja, niin jännä äärellä vaan, että päästäänkö tällä venneellä tuosta nyt sitten pikkuhiljaa ajamaan tuosta välistä, niin siinä, niin katsotaanpa kohta kun ollaan siinä, että minkälainen pitää varmaan mennä aika varovasti koittaa souvella ja työnnellä, että näyttää metriä vettä, mutta siinä niin ei ajeta moottoria kiinni. Semmonen on. Katsotaanpa, että minkälainen päivä tästä keskeytyy. No niin, siitäpä se tuommoinen välämä oli mistä tultiin. Niin tässä oli vähän tommosia merkkejäkin tuossa, niin oli niin päästiin. Ja täällä nyt on auki ja tämmönen ja ollaan ihan täällä pikkusen kolisee pohjaan, kun on sen verran matalaa tässä, mutta täällä pitäisi olla nyt syviä monttuja, aletaan niitä kiertelemään tuossa ja ei kai siinä niin. Siinä niin jaa siellä Junnu on siellä näyttää merkkiä tuolla, että ei mennä, niin kyllä me joka kiveen osuutaan, mutta pikkuhiljaa souvellaan, niin kylläpä tämä tästä niin kateillaanpa tuossa, kun saadaan viehet pyyntiin, että alkaako taimen nousemaan täältä. No niin,
Siellä tuli Junnulla taimen. Nyt on taimenella kokua. Saatana viekö, niin aletaanpa ajele ja kattelemaan vähän se, että mitä sieltä tulee. Taivas varjele, mitä sieltä tulee. Oli kyllä kova tärppi. Oho, ei mit. No niin, siellä on 140 jalkaa mennyt siihen. No niin jännittävä tila, että penkin päällinenkin lähti tuonne tuulen mukaan ja saatiin pois nämä. Saatiin pois otettua nyt nämä. Siinä oli 3 metrin vesi oli äsken ja takilan kuulut osuu pohjaan ja se aina tulee näin. Siellä on edelleen 150 metriä, välillä on vienyt siimaa. Nyt on jännä äärsä olla, että minkälainen kala sieltä tulee. Ja mahtavaa, kun se vie siimaa. Nyt väsytellään ja katellaan. Menneekö Svanisträski 6,5 kiloa, meneekö uusiksissa? Tämän takia tätä tehdään, että tämä on niin saatana jännää, kun sitten kun se välillä iskee, niin tuolla rannalla. Niin pidetään kumminkin vetoa päälle. Niin joo, ei siinä mitään. Moottorikas ollaan tänään oltu kans ongelmissa, että ei vissiin lattaa tuo. Tässä on kaikenlaista, mutta tämä aina palkitte, että jos joku etes saa jotakin, niin siellä Junnu väsyttelee, Katsotaanko kun saadaan vähän lähemmäksi, niin mä palaan ajeleskelle ja muuta, niin katsotaan, että minkälainen siellä on ja onko se Monster Öring. Onko se Monster Öring? Kyllä jumalauta vie, ei oo ikään vienyt näin paljon nyt siinä, mutta nyt on niinku jotakin siellä nyt tapahtuu, niin se on siinä ja siinä riittääkö siipa. Se on pakko lähteä meidän kohta ajaa tuonne. Vaikka pidetään vähän vetoa päällä, niin se on pakko kohta lähteä ajelee vähän sinne päin. Siellä se on. On jumalauta, on iso kala. Ainakin oli äkää. Ei tämä niin hirviä iso. No on tämä 2 kilon kanssa. Oi! Siellä se on, saatana. Vittu, annettiin efforttia pojat, saatana. Se on mittakala. On se mittakala? On se mittakala, jumalautani. Oho. Saatana. Se on tuo sanonut, niin on se mittakala. Aletaan vaan irrottelemaan ja kattelemaan. No niin. Oli tämä taimenpouka. Oli se. Joo, tosiaan tänään kun vähän tuuleskeli, niin mä poilin, että mennään käymään tuolla. Melottiin tosta niinku sitä matalikon ohi siitä ja että kyllä täällä voisi olla jotakin. Ja aika tyhjiä kierroksia. Tuossa Takilasta yksi laukesi tuossa ja mulla jossain 6 metrissä oli niin laukes siinä ja mä että no siinä yksi ahvesi tuli aikaisemmin, mulla oli tommonen tiura piltiin ja sitten tosiaan Juho laittoi professorimme, että no ei varmaan tuohon tuu mitään. Niin samaan tien kun laittoi, niin iski kiinni ja nyt on punnituksen hetki. Mä veikkaan, että mennään yli 3 kiloa. Mennäänkö 4 kiloa? No niin. Olisiko se 2,9? Katsotaanpa jännä äärellä, että paljonko on. Näytäpä tuosta. No niin, 2,7 kiloa, että sanotaan, että ihan komia taime. Siinä niin jumalauta niin.
Onhan se hieno, onhan se nätti. On se nätti. Ei muuta kuin vehkeet pyyntiin ja lähdetään kokeilemaan uutta. No niin! Tuossa näet, että semmonen taimenen väsytteli, että se aina se onnistuu ne väsyttämättä. Juhohan se väsytti silloin se isokin taimenen Smanistraskilta ja nyt oli tosiaan sitten tuo toiseksi iso, mitä on tällä meidän tässä taimenvenekunnossa, mitä ollaan saatu. Ja niin oli hieno kamppailu siinä ja toivottavasti jotakin taltiin jo sinnekin, että sitä menee aina meikäläinen sen verran paniikkiin, kato kun näki, että se oli heti se tärppi semmonen, että oli semmonen, että sen niinku hoksasi, että nyt ei ole mikään pikkukala. Ja kumminkin oli joku 8 metriä vettä, 200 metriä vettä ja se vetovauhti oli semmonen 5 kilsaa pikkusen alle, niin ei se varmaan niinku hauki. Hauki pitää laittaa pikkusen vähän pienemmälle niin ei se varmaan tosiaan se tiesi, että ei se hauki oo, niin siinä mielessä oli mukavasti, kun se kävi 2 kertaa metri taas ilmassa ja muuta, niin 100 metriä vei kaiken kaikkiaan siimään. Me jouttiin vähän vene pyöräyttää, täällä on kova tuuli, niin pyöräyttää sitten ja vähän niinku vastavirtaa, että se on jotenkin tuo Okuman kela, niin tuo jarru löystyy siinä, niin se pääsi viemään sitten sitä, mutta onneksi se ei irronnut. No, nyt on siinä ihan mukava, illan päälle varmaan savustellaan ja muuta, niin ihan hyvä kala, niin ei kai siinä ole sen kummempaa, niin niin jatketaan harjoittelua. Täällä on taas vehkeet pyynnissä ja oltiin jo lähdössä pois tästä poukamasta, niin että pyöritään vielä pari kierrosta tässä ja katsotaan, että olisiko tässä vielä toinenkin kalaa, niin otetaan pois, jos tulee vaan mitallisia, niin ei kai siinä. Jyrkikin siellä kattelee pikkuhiljaa, voi helvetti, sehän on aukaissut kaljapurkikin jo saatana. No, taimenen kunniaksi tietenkin, niin siinä ja eipä siinä mitään, niin jatketaanpa harjoittelua tässä. Avenko sinä? Jumalauta, täällä väsytellään. Ei joku pikku ahaventaa täällä, vähän laittoi hanttiin, mutta ahaven tämä on. Mutta pääää sitten aina jotakin. Hyvä miten. Kyllä. Oo, puolen kiloa ahave saatana ja 3 koukusta kiinni, niin tämmöstä tämä on Karatsjärvellä, ei muuta kuin tänne pyyntiä vaan saata. No niin, täällä vetohommat jatkuu ja aina että lähdetään Sulla tulee tuo vaahto sinne. Joo, mulla tulee pinnassa se varmaan tulee se tuo pelli. Eikö sielläkin voi olla kalakuu? Pitää katsoa se niin Joo, ahavehan sieltä tulee, mutta ne ei oo ihan pikkusia nämä ahaveset täällä, että nämä on tosiaan tämmöisiä puolen kilon kallaa, niin kuin tuokin, niin tuo on nyt ihan jumalauta hyvä kokoinen appuraa, kato tuosta. On, perkele puolen kilon kalaa, niin kyllähän me appurat otetaan kyytiin, se on ihan selvä, että appura otetaan kyytiin, ei kai siinä ole sen kummempaa. Kynällä kasetti alkuun päin. Haluun palata ajassa taaksepäin. Vielä kerran. No niin, nyt ollaan tilanne se, että ollaan täällä taas Välämässä soutamassa ja siellä velipojat keskenään neuvottelee, että Juho on tää koordinaatti, että se on heti satana kun Robinson Crusoe, kato, niin ensimmäisellä maailmanvalloitusmatkalla ja Jyrki souttaa, niin siinä ei siinä mitään, niin tästäkin pääsee nyt tuulisella kelillä niin 30 sentin veellä, niin rönkyvisti vaan ei muuta kuin menee. Se on heti nyt tiukempaa. No niin. Se ajoo nyt kivyeen saatan, mutta onneksi se meni soutamalla, niin ei tuu. Se on heti, kato, kun on tuo 2,8 kilon taimen kyyvissä, niin heti ui matallemmalla tämä veni, niin ei sille voi mitään. Mutta me vähän aletaan tätä hieroon tästä pikkuhiljaa ja pistetään vielä vähän pyyntiä päälle tuossa ennen kuin lähdetään mökille, niin No niin! Aina sitä jotakin tulee tää pitää ottaa tämä pois ja koittaa päästäkään.
No niin, ladies and playboys, niin se on tänään pääpäivä. Ja ollaan tässä vähän otettu vetriiniä poikien kanssa ja lähdetään nyt tuonne laittelee saunaan tulia. Pari säkkiä ostettiin polttopuuta ja lähdetään virittelee tuonne saunaan ja keneltä vuokrattiin tämä paikka, eli Jokkmokk Jakt och Fiska. Niin kysyy, että voidaanko vesisäiliö tuo palloventtiili vaihtaa siihen, että saadaan siihen sitten lämmintä vettä, niin että no kyllähän me nyt vesi astia venttiili vaihdetaan, että eihän siinä ole mitään. Putkimies meikäläinenkin ammatiltaan, niin siinähän ei ole kun maistaa, niin vaihdellaanpa semmonen ensin tuossa ja eikä siinä. Lähdetään saunan lämmitykseen ja no niin. Tuossa näette tuuma rosterin nipaa ja siihen meidän pitäisi nyt laittaa uusi venttiili ja hampu ja kittihän olisi paras siihen, mutta se ruotsalainen kaveri antoi mulle Sandvikin pahkon putkipihit. Sitten antoi putkiteippiä ja sitten antoi palloventtiin. Ei olekaan onni se. Oulussa tai Suomessa lukki aina onninen tuossa ja Oulussa kanssa niin lukee tai Aalselli, niin tässä lukee joku mikäli ruotsalainen, niin ensimmäisenä häntä saattaa, että saadaan ongelmana on se, että tätä ei karhennettu mitenkään. Niin sehän pitää karhentaa. Putkipihteellä tai jollakin pikkusen puristellaan siihen tämmöstä niinku vähän jälkiä rihillaa ja tai jotakin tämmöstä näin pikkuhiljaa siihen, että siihen tarttuu hamppu tai kitti tai joku, niin tarttuu ja tämä on niinku se tärkeä. Se on kato kirkas muuten tämänä, niin se kyllä on sillä ja mä oon harvoin tää putkiteippiä käyttänyt, mutta laitellaan siihen joku kerros tuohon, niin veitänpä tuohon muutama kerros putkiteippiä tuohon, niin eiköhän se ala kuule pitämään. Vetään pikkusen tullaan niinku tiukalle tuonne. Ja siihen suuntaan mihin kierteet pyörii, niin tällä minä oon aina touhunnut ja onhan nuo tähän asti pitänyt. Ja tiukalla pidetään koko ajan tätä. Mä luulen, että alkaa riittää. Nuu. Sitten otetaan tuosta tuuman palloventtiiliä ja pyöritellään paikalle. Sääntö on tässä, että 3 kerrosta pitää mennä vähintään, niin kuin vesijohtopuolellakin, lämpöjohtopuolella, niin 3 kerrosta pitää mennä vähintään, sitten se pitää. Niin. Tuonne otetaan tuosta ja muutama kierros pyöritetään tuohon. No. Eiköhän kuule pie. Siinä on kahava vaihdettu ja nyt on ruotsalainen vuokraisäntä taas tyytyväinen tähän meidän suoritukseen. Saadaan uudestakin tämä paikka vuokralle.
löysä tässä ja nyt onkin tämmönen mielenkiintoinen käydä, kun eläkeläiset hakkee tuolta rannasta ja ne tulee käymään tuossa saaressa tuossa. Näkyy tuo Laxholmen Wildmarkskampi siinä, niin lähdetään käymään, tulevat käymään siinä. Vanhukset tulee käymään siinä vähän kylpäsemässä ja muuta ja veellään nyt uistinta sinne asti ja katsotaan. Ja sitten katsotaan mitä sitä tänään keksitään. Voi olla tänään vähän tämmönen välipäivä tässä, vaikka keli olisi kyllä hyvä. Keli olisi hyvä, että lähdetäänkö käymään sitten tuolla rannalta nakkelemassa vähän. Ja tuolla olisi yksi semmonen lampi, niin käytäisikö se testaamassa tänään. Katsotaanpa vielä tässä, että miten tämä päivä lähtee muodostumaan. No niin, se on kuule keskiviikkopäivä kääntynyt nyt tässä iltaa kohti, kello alkaa olleen siinä 7 ja käytiin vanhukset pallauttamassa tuonne rantaan ja niin veeltiin tuossa, niin pari tuli semmoista 0,5 kiloa ahaventa ja yksi sitten 2,5 kiloa hauki tuli ja sitten pari isompaa tärppiä oli tuossa, että yritettiin, että jos olisi saatu vähän vanhukselle taimenta siitä siinä, mutta olipa meillä niitä eilisiä, niin saatiin antaa matkaa sitten, niin tarvitsee ihan olla ihan sitten pääsee vähän kallakin maistelee ja keli on täällä nyt pitää parhain niinku kattoo. Siellä Junnukin nauttii taas originaali ananaslonkeroita ja se on hedelmämiehiä ja täällä ja muutama vapaa laitettiin tähän pyyntiin ja katsotaan tuossa illasuunnitelmaa, että lähdetäänkö käymään tuolla perukassa vai missä päin käydään, mutta joo tosiaan niin semmonen olisiko täällä lämmintä semmonen 18 astetta varmaan ja eikä juuri tuuleskele niin kuin näkyy, niin on kyllä taas hienoa hommaa. Tältä se tuntuu, kun 12 000 € hauki on kyyvissä saatana. Miten se meni siinä videossa, niin vittu, niin mä taimen, niin jumalauta, niin helvetinmoinen limatuluppa täällä saatana. Ja Sepe Tuurio suussa, niin ei saa viiän. Eikö Inari-spesiaali, HK Varo. On ihan kohtalaisen kokoinen kala on. Ei ainakaan ole millään perin. Ei millään meinaa tulla pintaan. Ei tämä nyt niin hirviä iso taas ollut. Saatana limautuu. Ootapa, se on tuo koko uistisuus. Tämä illan veto oli niin sanotusti turha veto. Veettiin 10-12 yhteen asti. Olisiko kello nyt 1, jotta ollaan tulossa pois, niin ei minkäänlaista tapahtumaa. Pari ahaventa, pari haukia ja siinäpä ne oli. Ja ei oikeastaan Kaijussakaan näkynyt kallaa, ei mitään muikkuparvia kaaria tuossa. Ja 5-6 venettä oli tuolla kans meidän kanssa tuolla pyytämässä alkuillasta, mutta sitten kaikki hävisi tuossa jossain vaiheessa. Niin. Ja nyt alkaa sitten vesi saa tulleen päälle, huomenenkin sattaa vettä sitten, niin sanotaan, että se 5-6 aikaa siitä 8 asti, niin siinä mahtaa olla se paras syöntiaika, niin tähän tää jatko saa siihen. Tietenkin aamulla voisi olla, että jos aamulla jaksaisi heräillä, niin samaan aikaan suurin piirtein, mutta eipä siinä mitään. Huomenna satelee vettä koko päivän, niin huomenna vähän virkistäyttää se ja niin otetaan siinä niin sanotusti löysät pois poikien kanssa, niin ei kai siinä sen kummempaa. Mutta joo, tämmöistä tällä kertaa, niin katellaan sitten tuossa taas, että mitä seuraavaksi. No niin, se on päivä numero 4 tässä
pikkuhiljaa on tuo kello on jo eilisenä vähän läskittiin korttia ja muuta ja vähän niinku virkistävyttiin, niin onhan tuo jo, ollaan pidetty tämän päivän saetta, täällä on kovasti satanut, vaan nythän tuo alkaa kello 3, niin alkaa pikkuhiljaa näköjään täältä alkaa vesisää väistymään ja järvikin on melkein pläkkity. Siitä niin melkein pläkkityvien järvi on tässä ja ei kai siinä niin tuossa on, näkyy tuo meidän mökki, niin oli tuossa vähän puhetta, että pitäisikö meidän lähteä rannalta nakkeilemaan ja katsoa, että olisiko rannalta nakeilla ja kierrelle tässä ja pitäisikö se tommonen ottaa tuossa pikkusen viiniä, katoppa täältä löytyy. Catch and release viiniä ottaa tuosta. Katsotaanpa alkaako ne pojat mulkkaa. Täällä ne jätkät nukkuu. Tuosta aletaan ottaa catch and release viiniä, niin Pidetään sajet. eiköhän tämäkin päivä tästä käynnisty. No niin, nyt on Saikkulle lakannut tässä ja lähdetään heittelyhommiin tässä ja katselemaan, että olisiko täällä kierrellään vähän tätä saarta ympäri tässä ja oho, siellä lähti sorsia niin perkele. Siinä olisi voinut haulikkomieskin osua tuolta etäisyydeltä. Katsotaan, että pääsisiköhän me tuohon saareen, vai pitääkö meidän tästä alkaa heittele. Tästä nimittäin on joskus huhujen mukaan saatu harjusta hyvin. Harjusta saatu tästä, niin jäähänpä kattelemaan. Olisiko tähän mahiksi tästä päästä No niin, sinne ensimmäistä heittoa. Katsotaan, että olisiko tässä mitään. Kyllä. Nappasko? Katoppa niin. Täällähän Juhola on. Tonin bravuurilottoa nyt iski. Juholakin oli semmonen pakista, niin keneltähän saanut vinkin, niin iski siihen joku kala. Katsotaanpa mikä se on. Pikkukala tuli. Harjus. Onko harjus? Aivan vitukin. Käärikarhu. Jaa, no niin. Harri on. Harjushommat on auki. Katoppa, niin se on. Onko mitallinen harrisääti? 30 senttiä. Siinä nippis nappis. Joo, tässä näkyy hyvin tuo Laxholmerin saari näkyy tuossa ja tällä ja ihan mukavia heittopaikkojakin näköjään tässä löytyy. Ja keskellä on tuo saari, niin aina voi tuulen toisella puolella voi uistella kuitenkin. Tavallaan pystyy aina, vaikka jos minkälaista läikkää, niin pystyy. Komian näköistä pilvet on tuossa tuntureiden tasolla. Joo, eipä tässä Juholla pari tärppiä ollut tässä jo näissä maisemissa, niin mikäpä se on täällä heitellä. Tässä on tosiaan vähän tämmönen matala perukka. Vähän eri puolta kokeillaan heittää, että en sitä tiedä missä se 50 senttinen harri lymyy. Siinä on taas ottiväri näköjään tälle reissuun. Niin monesti muulloinkin niin se on tämä Toni bravuuri toiminut paimenella ja harrille. Joo, Laxholmeni saarihan tämä on tosiaan Wildmarks-kamppia. Tultiin nyt vähän tänne toiselle puolelle saarta ja tässähän on komiat hiekkarannat. Tässä on nyt
melojia käynyt ja sitten soutumiehiä on käynyt tässä niin rantautunut tähän. Ja tuossa on myös mökkejä vuokrattavana samanlaisia mikä meilläkin on. Niin just mietit, että tämä voisi olla ihan hyväkin paikka ottaa tämä mökki. Joku näissä tuollakin omat savupöntöt on. Ja noin pois päin, niin kummassakin mökissä on. Komia paikka, ei kai siinä voi moittia. Tännehän saa venneekin kiinni. Oi, tässä on muuten syvä tämä ranta. Tähän muuten pääsee aika hyvinkin veneen. Joo. No niin. Sieltä me pikkuharri otettiin. Pikkuharri otettiin, että tämä pääsee takaisin, kun tämä oli. Kato, kun otettiin sitä Catch and Release viiniäkin. No niin. Se pääsi jo onneksi itse. No niin, mepä. Sinne lähti harri. Otettiin sitä Catch and Release viiniäkin, niin päästellään nyt näitä pienempiä sitten pois tästä. Mulla oli jo äsken tossa kiinni yksi, että sitä tiedä, jos sillä olisi kaverissa. Siellä. Mutta ei mennyt munat pattaan tänäkään päivänä. No niin, täällähän on tämmösiä iglun tyyppisiäkin rakennuksia. Näitä on vissiin 3-4 hengen. Niin näitähän on ties kuin monta täällä. Joo, siinä on 2 ja siinä on 3 ja 4. Ja tuolla takana on vielä ihan jännästi rakennettu, ihan vanerilevyt vaan. Ja vanerilevyt on tommonen huopa sitten laitettu tuonne katoksi ja sitten vaan oviankku tehty siihen. Ei ne tarvitse tämän kummosempia olla. Saadaan vähän tämmöstä Lapin tunnelia. Ei tosiaan täällä mitä nyt on toinen reissu kun ollaan täällä, niin ei täällä ole ollut ketään Jaha. Siinä on tullut pikkusen lahovauriota siihen. Ampiaisen pesäkin. Voisiko se olla, että nämä on niin saatanan lahoja, että saatanan lahoja nämä perkeleet hommeissa, että näitä ei. Näköjään ainakin parista otettu, kato pois nämä. Otettu pois Joo, sama homma siellä, että on. Vähän niinku huonolla piolla nämä vissiin ollut. Siellä niin mennyt aivan vituksen. No siihenpä ne lahuapi. Lahuapi ne sitten siihen näköjään oli portaat otettu nuusta pois, missä oli vähän vauriota. No niin, sitähän ollaan täällä vetämässä. Ei oo mitään selfie-tikkua tässä, niin pitää vähän käänsä pitää. Niin on kyllä rauhallinen tämä nyt järvi tässä, että on ihan melkein niinku pläkkityveen täällä ja niin ei kai siinä. Toistaiseksi ollaan vielä tämä päivä, niin rannalta saatiin muutama mitallinen harri ja muutama päästettiin pois, mutta ei tässä mitään sen kummempi. Tuossa on takillakin on pyynnisää siinä ja niin yritetään jallittaa taimeta. Täällä on 25 metriä on vettä nyt ja vettä on 25 metriä ja koitetaan vähän ajella tässä Juho siellä kattelee ja nauttii hiljaisuudesta niin siellä niin on tuolla keulilla niin eihän siinä mitään. Aamupäivässä teille vettä ja nyt katellaan tässä. Huomenna lähdetään sitten tuonne perukkaan pyytämään, että huomenna pyydetään tosissaan. Tässä nyt käydään pari kierrosta tälle iltaan ja näin pois päin, mutta katsotaanpa jos tulee tapahtumia, että mitä sitä sitten.
No niin, ei päivää ilman taimenta. Onko taime saata? Ollaan vetty aivan tyhjää tässä nytten. Karikon reunasta, kun se otti sen. Siinäkin on kiinni. Häh? Sullakin on kiinni. Jaa, täälläkin on kiinni. No, tämä ei kyllä... Eikö meillä on siimot sottu? Ei, joko toinen kala on, tuollakin on, osakin on kalaa. Jaa, täällähän jumalauta niin on 3 saa kiinni. Aletaanpa. Ootapa. Mikä me otetaan aikaa? Tääkin laita nuo pois. Otetaan nuo pois haittoon, missä ei oo kalaa ja No vetäpä nämä 2 reunavappaata. Jumalauta, niin 3 saa vavansa. Tänään puhuttiin, että olisi mukava tuplatärppi, niin 3 saa on nyt. Veva se. Antaa se yhden ollut, jos se pystyy. Harvoin käy tällaista. Oota. No niin, siinä on ensimmäinen taive kyleistä. Nyt ei jouvota pitää alkaa väsyttää seuraa. Joo, se toinenkin oli, no se on mitallinen kala se. Se niin otetaan yksi päästetään ja on tosiaan 3 on tosiaan niin 3 taimenta tuli kerralla niin tuommoista ja yksi mitallinen tuli, yksi päästetään pois ja nyt mä väsytän vielä yhtä, niin melko mielenkiintoinen ilta taas oli tämä tänne. Päästäpä Juho tuo pois. Täälläkin jotain. Taime. Oo. Tämä päästetään pois. No niin, siinä on taas miten on kiinni, niin ei muuta kuin päästetään pois. Toivottavasti jatkaa matkaa. Joo, ei oo tosiaan ikinä tullut 3. Tänään vielä tuossa mä ajattelin, että on se mahtava, kun olisi tuplatärppi, niin nyt oli näköjään 3 sitten, niin kyllä me käydään vielä 1 kierros tuosta. Niin muikkua näköjään oli suu täynnä, niin kovasti syönnillä nyt. No niin, se on kuule päivä numero 4 vaan 5, kun tämä nyt on käynnissä ja tosiaan tässä on tällekin aamua monenlaista tapahtunut. Eli aamulla lähettiin, niin oli vene karannut rannasta ja kun ollaan saaressa, niin jokainen tietää ja ulkomailla vielä, että minkälainen homma se on. Niin ei me käsitetä miten se oli, että naru oli veessä ja siinä oli semmonen solomu ja se oli jotenkin, se oli semmoisa juurensa kiinni, että oliko se juuri katkenut vai mitä oli tapahtunut. Mutta semmonen ja eihän siinä sitten mitään, kun saarta kiertelee, että missä se vene on. Ja sitten me katsottiin, että voisiko se olla tuolla yhdessä niemen nokassa tuolla siellä niin 2 kilometrin päässä, että ei tuosta nyt piti lähteä uimaankaan, kun aika kylmää tämä vesi täällä kumminkin ja näin. Ja no sitten me mentiin sellainen ruotsalainen pariskunta siinä, vähän paisteli makkaraa tai makkarata, jotakin evästauolla olivat siinä ja niin mentiin kyselee, että tarvittaisi pikkusen apua. Ja no nehän sitten ihan sattumalta olivat tulleet siihen aamulla. Ja no nehän sitten otti sitä kopia ja se mies lähti viemään mökille takaisin naiset siitä ja tuli hakkeen meidät sitten ja toi niin nämä mitkä ne on nämä kiikarit meille. Niin toi ja no ei siinä mitään, me alettiin sitten kattelemaan siinä ja
No niinhän se vene löytyi sitten sieltä ja mutta se on palasena siellä kivikossa, niin kun melko läikkä kävi eilen yöllä täällä, mutta ei ollut mitään vauriota sitten ja uimalla piti tosiaan käydä hakkeen vene, kun se oli iso semmonen silverhaukki millä oltiin, niin se ei päässyt sinne rantaan, niin uimalla sitten se viimeinen parikymmentä metriä siitä ja niin piti mennä hakkeen veneen ja eikä siinä. Niin. Nyt ollaan täällä uistelemassa täällä nyt ja lähdettiin tulleen niin kuin aamulla suunniteltiin, niin tultiin tuolla näkyy tuo komia tunturi tuossa tuo 900 metriä, 908 metriä, jos oli tuo lakihuippu tuossa. Ja ollaan täällä vähän nyt niinku täällä tunturihommissa täällä ja Junnukin siellä kattelee ja on siinä ohjasmiehenä ja Jykä on siellä nukkumatti hommissa, että nyt on sillä mielenkiintoinen, kun ei ole kameraa mitään kahvaa eikä mitään, niin pitää tällä käysä pitää ja sitä ja mutta ei ole toiseksi yksi oli semmonen tappaus äsken, että oli ahaven kiinni ja sitten mä ajattelin, no ei, on täällä haukikin ja oli aika iso hauki siellä sitten ja niitä luultiin, että on hauki ja sitten kun saatiin kelattua ylös ja siinä oli semmonen 400 ahave, mikä oli syöty, niin olisiko ahaven tarttunut ensin tuohon takilaan ja sitten hauki otti siihen tormas kiinni, niin puuttu sitä kalasta vähän palasia ja muuta, niin se löysäsi sitten, niin saatiin. Mutta ei ole muuta ollut toistaiseksi mitään taimentarpeja sun muuta. Eikä oikein kaijusakkaan nää kallat. Se on vähän niinku käänti tänne pohjoista tuuli, vaikka ei olisi pitänyt kääntää. Että en tiedä sitten onko nyt missä päin kalaa, mutta joo niin. Eikä siinä, jatkellaan uistelua tässä ja toivotaan, että päivä kääntyisi tästä vielä voiton puolelle, että on se. Siinä aamulla saatiin pari tuntia siinä vähän paniikoja, että mitä sä nyt tehdään. Meikäläiselläkin niin huono englannin kielipää, että sillä ei tullut kyllä paljon toimeen, mutta tämä tilanne saatiin selvitettyä nyt ja jätkät oli kaverina siinä. Mutta se on käytännön tason tekemistä näköitä, että aina sattuu ja tapahtuu. No niin, täällä ollaan väsytyspuuhissa, eli Jykälle tormas tuohon lotiikka-uistimeen. Mulla on ristetty lotiikaksi se, niin löi tuohon äsken tärpi siihen ja äsken mulla oli semmonen 2,5–3 kilon hauki oli tuossa takilasta, vaan mä näkin heti, että se oli hauki, niin ei tullut sitten kuvattua sitä. Ja melko kova tuuli täällä niinku näkyy ja ollaan nyt kommessa maisemissa, että Karatsjärven isomman tunturin juurella ja aletaanpa katsoa, että olisiko siellä jotakin jalompaa kallua. No niin! Sitä vaan päästiin kuule tänne komia leiripaikka. Siellä näkyy vene ja ollaan tämmönen helvetisti tuulee kyllä saatana. Ja on niinku Karatsjärven kommeimmalla paikalla siitä, niin sanotaanko, että ihan kohtalaiset maisemat siinä ja on siellä ja tommoset rillikotavehkeet on kuule täällä rakennettu tänne. Mun mielestä tätä ei ollut pari vuotta sitten. Voi kyllä olla, että oli, mutta ei vaan hoksattu. Niin komialla paikalla tähän ja täällä varmaan pääsee niinku pystyy yöpymään ja kaikkea, tuolla on hyvännäköistä kangasta ja muuta. Ja eikä siinä aletaan makkaranpaistoa tässä ja makkaranpaisto hommiin tässä, niin ei kai siinä sen kummempaa. Tämmöstähän täällä on. Ruotsin Lapissa. 5/5. Tuuli tuo 4/5, jos ei tuulisi, niin jos 5/5. Siellä semmonen kilonen ahave ois. Niin. Jaha, siellä on kala kiinni, ei muuta kuin aletaan reppiä ylös. Eikö vaan ottaako pohjois? Ottaa pohjois. Aletaanpa katsoa. No niin, siellä se tulee saatana, nyt ollaan aivan hirviä hauentum. Saatana, niin en minä, onko tämä 10 kalaa vaan mikä tämä vittu? Ainakin pistää hanttiin pari. Joo, pistää tosiaan hanttiin paljon, että en tiedä olisiko tämä joku 10 kalaa vai mikä tämä on. Niin hauki tämä on, niin ei voi mitään. Jäähänpä väsyttelee limatuluppaa saatana. Mä en halua näitä, vaan vittu nämä takila otti tuonne johonkin varmaan 15 metrin syvyydeltä. Niin. En tiedä mitä ne siellä tekee, pysyis heinikossa. No, jäähän väsyt.
No niin, siellä on Jyrkilän väsytyshommat nyt sitten seuraavana käynnissä, kun äskeinen hauki niin saatiin ylös ja päästettiin se vapauteen ja se vei loppupelissä vei sitten tuon tiurapellikin siinä matkassa justiin tuossa kun revittiin sitä väkin. Se ei ollutkaan niin iso, mutta se oli päästä kiinni, että se oli jotenkin niin jännästi siinä. Ja Jyrkillä nyt on joku, olisiko isompi ahave nyt vai? Onko joku ihan jalokala? Niin siellä on tuohon lotiikka. Onko se kuule se Junnun lotiikka, millä Junnu saa se 2,8 kilosen, niin onko se siihen kuule, ottiko se nyt? Niin. Lähdetäänpä kattoon kohta. Pitkän väsytyksen tuloksena kala alkaa olla siinä aika lähellä, että onko taimen? Onko taimen On se taimen, rasva evää kuule siinä, niin sehän on taimen jumalauta, niin olisiko parinkin? Taimehan se on, komia taime. Oli! Jää! Mittakala! Ai et! Eikö tää mittakala? Oo! Se on mittakala. No niin. Ja taas lopi. No ja toinen samalla uistimella tällä reissulla. Ei ollut tuo hauku uistimella. Ei. Komia kala, komia kala. No niin, siinä illan viimeinen tärppi tuli vielä, niin tosiaan reilu 3 kiloa hauki. Että meikäläiselle se näköjään tällä reissulla on saattanut hauen väsytykset enempi, mutta ainahan sitä porukalle jotakin saadaan, niin siinä on tosiaan semmonen 1,8 kiloa taime ja sitten on 600-700 grammaa ahaven tuossa, niin aika komiat kalat vielä näin niin kuin viimeiseen iltaan tässä ja nyt on sitten sillä lailla, että lähdetään porukalle tässä vähän virkistäytymään ja aletaan laittelen kamat kassaan ja huomenna sitten kotiin kohti.